Iso määrä työelämäpääomaa, laaja-alainen osaaminen, erinomaiset vuorovaikutustaidot, asennetta ja energiaa. Olen Katriina Uusitalo, markkinointihenkinen sporttinen kauppatieteilijä ja etsin nyt uusia haasteita. Perusluonteeltani olen utelias ja jo pienestä pitäen olen halunnut sekä johtaa että auttaa ihmisiä. Siksipä tieni on vienyt erityyppisiin rooleihin, eri aloille ja projekteihin, jopa ulkomaille. Rooleihin, joissa olen saanut aloittaa uutta, kehittää ja aikaansaada tavoitteellisesti ja sinnikkäästi. Muutoskyvykkyys on voimavarani. Ydinosaamistani on projektien ja ihmisten johtaminen ja kehittäminen on intohimoni. Olen suunnitelmallinen, analyyttinen ja samaan aikaan käytännönläheinen ongelmanratkaisija. Coachina ja valmentavana johtajana selkeä viestintä on minulle sydämen asia. Näin syntyy luottamuksellinen ilmapiiri toimia ja olenkin saanut tästä paljon kiitosta. Olen motivoiva, inspiroiva ja mun kanssa hommat etenee. Näen itseni rooleissa, missä on tärkeää hallita kokonaisuuksia, niitä pieniä yksityiskohtia unohtamatta. Tehtävissä, missä voin viedä tiimiä kohti tavoitetta, optimoida toimintaa tai fasilitoida muutosta. Kuten projektien tai operatiivisen toiminnan johto ja prosessien sujuvoittaminen. Koen etenkin palveluliiketoiminnan itselleni luontevana ympäristönä, mutta hyvää sykettä minussa nostavat samoin vihreä siirtymä ja high-tech. Jutellaanko lisää siitä, miten te hyödyntäisitte tämän lankoja sujuvasti käsissä pitävän resilientin vastuunkantajan potentiaalin? Ei näitä hartioita ole turhaa treenattu. Ett bonus till. Allt detta på de båda inhemska, ta gärna kontakt.